Nyt me istutaan taas tämän laivan takaa, katsoo merta ja mä en tiedä kuuluuko toi kuin hyvin kanava tähän kameraan, mutta se tulee hyvä kappale jo. Sitten mulla on taas sininen enkeli tässä. Yllätys, yllätys. Ja sopii kynsien väriin. Se sopii mun kynsien väriin. Ja mekoväriin. Ja mekoväriin. Pääks mä penkkeihin. Pääks mä ihkupissis. Vähän niinku ihkuu. En mä tiedä miten mä englannistan ton, joten saatte ihmetellä, kun mä en pistä siihen varmaan mitään, mut tässä on mun sininen enkelini. Ja mä juon sitä niinku ihan janoa, niin et sit se nousee päähän, mutta ei se haittaa. Nyt toi yks rupes juomaan mun sinistä enkeli. Se ei viittinyt ostaa omaa ja sit se juo niinku mun. Ja sitten myös on se, että toi on kyllä semmonen niin klassikko, sit sama on se toinen tota sinne. Ehkä me laulat tän karaokea. Hei niin. Mä pongasin tämmösen. Pakko avata ja katsoa mikä tää on. Tai sit joku Little Spetsup homma, mut niinku pakko avata ja... Toi yks leikki taas saaton telkkarin kun mä yritän filmata. Mun nyt on pakko katsoa, että mikä täällä on. Siellä on kun kiinalaiset hautajaiset. Mä täällä istun nälkäisenä, kun äiti voi syö salattia. Mä en saanut yhtään mitään. Mä olen ihan tyhjä. Mä näen nyt nälkää, mun vartalo ihan kutistuu. Toki vähän majoneesi. Katkarapu. Mä näen täällä nälkää. No ei vaan mulla ei tota... Mä oon ihan täynnä, niin en mä halun ottaa mitään, vaikka toi yritti tukuttaa koko ajan jotain. Laiva on kohta satamassa ja sit tota... Sit pääsee kotiin pikkuhiljaa ja... Sit mun pitää vielä... Toi noin... Editoida tää video ja pistää siihen tekstit ja... Nyt mä oon sit kotona ja ihan järjettömän väsynyt, mut... Nyt mä sit näytän mitä mä ostin ja sit sen jälkeen mä rupean varmaan editoimaan tätä, jos mä jaksan. Eli